Hyvät naiset ja... Hei miksi tässä on musta ruutu? Laitetaan tähän joku kiva kuva. Tuus. No joku vielä kivempi. Laitetaan tommonen. Noniin, tää on hyvä. Tää on hyvä. Nyt alkaa niinku näyttää joltakin. Sitten tää vielä kyllä kaipaa ripauksen ehkä vähän niinku indonesialaista musiikkia. Laitetaan vielä sellainen tuohon taustalle. Voi jummi jammi, nyt muuten lähtee. Hyvät naiset ja herrat, tytöt ja pojat, nyt lähdetään Indonesiaan. Mä teen yhteensä 3 vlogia, joista tämä ensimmäinen käsittelee yleisesti Indonesiaa ja niitä paikkoja, missä me ollaan käyty. Seuraava osa käsittelee Komodon saaria ja sitä 4 päivän meriseikkailua, mikä me siellä Veeran kanssa tehtiin. Ja viimeinen vlogeista käsittelee sitten Mount Rinjanin tulivuorta, jonne me kiivettiin 3 päivää. Indonesia on maailman suurin saarivaltio ja se on pinta-alaltaan 1,9 miljoonaa neliökilometriä, joka tarkoittaa sitä, että sinne mahtuisi lähes 6 Suomea. Indonesiassa asuu yli 234 miljoonaa ihmistä, joista 209 miljoonaa on muslimeja. Kaikkein hämmentävintä on kuitenkin se, että se on jakaantunut yli 17 500 saareen, joilla on yhteensä 127 aktiivista tulivuorta, joilla vielä kaiken lisäksi puhutaan eri kieliä ja joiden kulttuurit ja uskonnotkin voi poiketa toisistaan hyvinkin radikaalisti. Hyvänä esimerkkinä viereiset saaret Bali ja Lombok, joista ensin mainittu on hinduenemmistöinen, kun taas Lombok on muslimienemmistöinen saari. Tässä Olan kanssa katsellaan itsemme peilistä. Tämä on kuulemma niin yksinäinen, kun hänen vaimo ei päästä häntä nyt luokseen, kun siellä on munat tulossa tai tipuja. Niin hän on nyt itekseen 3 kuukautta, niin pitää hengailla peilin ääressä, että on kavereita. Vähän surullista jopa. Me päätettiin poikkeuksellisesti Veeran kanssa, että tällä lomalla myös rentoudutaan, joten otettiin alkuun rento viikko Gilin saarilla. Gilin saaret on parhaita mestoja totaaliseen rentoutumiseen. Tunnetuimmat gilit ovat Travangan, Air ja Meno, joista viimeisin ei todellakaan tarjoa nimensä mukaista menoa, vaan se on nimenomaan kaikista rauhallisin näistä 3 paratiisisaaresta. Kovimmat bileet on Gili Travanganilla ja sitten taas edellä mainittujen saarien fuusio on Air, josta löytyy bilemestoja ja sitten rentoon chillailuun tarkoitettuja hiljaisia rantoja. Jos on mieltynyt taikasieniin, niin Gilin saarilla niitäkin saa lähes mistä vaan ja pilkkahintaan. Myö valittiin sienien sijasta rantalöhöily, jooga ja snorklaus, josta jälkimmäinen tarjoaa kyllä päräyttävimmät elämykset. 6 tunnin snorkelireissun hinta oli 6 euroa per naama, joten voin suositella sitä kaikille erittäin lämpimästi. Nyt lähdetään snorklaamaan. Ja Veeran, voisi sanoa varmaan, että ensimmäinen kerta kunnolla. Ensimmäinen kunnon snorklauskerta ja vähän jännittää, koska vähän siis pelkään syviä vesiä ja kaloja. Isoja kaloja. Nyt ollaan menossa syville vesille ja kaloille. Indonesian kirkkaat vedet ja värikkäät korallit tarjoaa loputtomasti unohtumattomia elämyksiä. Vesistä voi löytää Pixarin nemoja, rapuja, valashaita, delfiinejä, haita, kilpikonnia, rauskuja, paholaisrauskuja, paljon erivärisiä kasveja ja koralleja, mutta vaikka lähes kaikki mitä pinnalla näkee on kaunista, niin tärkeintä on muistaa se, ettei mene liian lähelle. Sillä pahimmillaan se kaunis meduusa tai kirjava kala voi olla tappava. Yksi meidän seurueesta oli jopa nähnyt siipisimpun, eli englanniksi lionfish, joka on yksi myrkyllisimmistä koko maailmassa. Myös nokkakaloja tuli vastaan ja ne on siitä erikoisia, että ne kykenee uimaan 60 kilometrin tuntivauhtia, jonka seurauksena ne voivat myös osua ihmisiin dramaattisin seurauksin, koska niiden tilanne nopeus on yksinkertaisesti aivan liian suuri. Seuraavassa vlogissa päästään näkemään lähietäisyydeltä jättimäisiä paholaisrauskuja, jotka voi isoimmillaan kasvaa 9 metrisiksi ja painaa jopa 3 tonnia. Ja mikä on hauskinta, nämä jättiläiset liikkuu laumoissa. Ruokien suhteen Indonesia nousee omaksi suosikiksi. Se on halpaa, hyvää ja mausteista. Ruoan tulisuuteen tosin pystyy helposti vaikuttamaan, ja jo se, että olet valkoisempi iholtasi kuin paikalliset, mestarikokit ehdottavat sen seurauksena vähemmän magmaista ateriaa. Saanko esitellä indonesialainen pähkinäkastike? Älyttömän hyvää. Se ei kuulosta siltä, mutta se on jumalaista. Indonesialaiset syövät paljon paistettua riisiä ja nuudelia sekä kanaa. Omaksi ykkössuosikiksi nousi mie goreng, joka on paistettua nuudelia kasviksilla ja joskus myös lihalla. Ateriat maksaa keskimäärin 1–5 euroon. Mitä sivummalta keskustan vilskeestä ostat, sen halvemmalla saat.
Koviakin hintoja löytyy, jos menee hienoihin ravintoloihin. Mutta vaikka myökin syötiin 3 kertaa päivässä ulkona, keskimäärin rahaa ruokaa meni 15 euroa päivässä. Illalla katukuvaan ilmestyy halvinta mättöruokaa tarjoavat varungit, joista saa ostettua uppopaistettuja indonöttösiä noin 6 sentin kappalehintaan. Käytännössä eurolla saa jo sellaisen kasaan mättöä, että ähky puskee puseroon nopeasti. Tässä on nyt vanhoja tuttuja viime Bali-reissulta. Muistaakseni nimeltään Mangoosi. Mutta näitä Fiffenkaan tuli veettyä. Ne näyttää sisältä semmoista limaisilta valkoisipulin kynsiltä. Tää kaveri. Suosittelen kaikille. Ne haisee tästä jo läpi. Ja mun varmaan jossain vaiheessa pitää ostaa tällä. Tää taitaa olla ensimmäinen kerta täällä reissulla, kun minua ei pelota, mutta ehkä miettisikö vähän pelota. Vähän jänskettää, mutta tämän reissun teema on muutenkin ollut pelko. Jatkuva pelko. Indonesian liikenne on vasemmanpuolista ja suht kaoottista, mutta ei kuitenkaan mitään Intiaan verrattuna. Suomalaiset liikennesäännöt eivät päde, ja paras ohje mitä voin antaa on pidä aina kypärä päässä, ajaa alkuun hitaasti ja käytä maalaisjärkeä. Jos vähänkin pelottaa, kannattaa vuokrata oma kuski, sillä paikkapaikoin tiet on myös merkittävän jyrkkiä ja päällystämättömiä. Maan laki sallii humalassa ajamisen, ja jos on rukousasu päällä, ei tarvitse pitää kypärää, koska kyseinen asu suojaa sinua vaaroilta. Yksi mielenpainuvimmista näystä oli 40 vuoden korvilla olevaa poikaa saman skootterin päällä, ja toisen kerran näin koko perheen, vauvoineen koirineen, saman skootterin selässä. Eräs skootterivelho myös kuljetti olallaan noin 6 metrin mittaista onttoa puutolppaa. No niin, toistaiseksi vielä hengissä. Tossa on mun Peto, ja tossa on Veeran. Nämä on niin sanotut Honda Scooby-skootterit. Meistä 2 kokeneempi kuski oli Veera, joka oli kerran aiemmin Suomessa istunut skootterin selkään, painanut kaasun pohjaa ja kaatunut. Minä taas en ollut koskaan aiemmin ajanut tai edes kaatunut skootterilla. Skootterin vuokraaminen oli halvempaa kuin snorkkeleitten, ja näin pääsi todella kivuttomasti vähän kauempanakin oleviin kohteisiin. Skoottereissa on myös se etu, että jos keskipäivän paahteessa ajelee, niin ilmanvire viilentää mukavasti. Muuten keskipäivällä tuli jakaa varjopaikat balilaisten koirien kanssa. No niin, siis Wings Airhän on vähän tällä astetta parempi lentoyhtiö. Täällä on tällainen rukoilukortti, mistä voit valita uskonnon. Ja täällä on tällaisia niinku rukouksia, että tää lentokone ei tipu. Joo, Allah pitää meidät ilmassa täällä ihan. Allah pitää meidät ilmassa, että etsitään Allahin armoa ja apua ja palvotaan Allahia, että Allah voi suihkuttaa meitä hänen blessingeillään ja sitten suojella meitä kaikelta pahalta tällä matkalla ja sitten, että Allahina voidaan käyttää tätä lentokonetta. Ubud on todella länsimaalainen vilkas paikka, jonka näkyvyys on kasvanut jo pelkästään Eat, Pray, Love-kirjan ja elokuvan myötä. Turisteja on paljon, mutta silti Ubud nousi itsellä Balin paikoista yhdeksi lemppareista. Se on täynnä ravintoloita ja erikoisia kahviloita, joissa tarjoltiin kaikkia raakaleivoksista pitsoihin. On hienoja riisipeltoalueita, temppeleitä ja legendaarisia balilaisia tanssiesityksiä. Passot on tuolla. Ei ihme, se kuuluu vähän kovaa. Jos Balin länsimaalaisuus ja turistien määrä ahistaa, on sen ala- kautta kaakkoispuolella sijaitseva Nusa Penida oiva matkavaihtoehto. Se on suurehko saari, joka on paljon pääsaarta rauhallisempi ja primitiivisempi. Tämä näkyy siinä, että ravintoloita on paljon vähemmän kuin myös turisteja. Parhaimmat kohteet Nusa Penidalla olivat pitkän ajon päässä ja vaivannäön takana, mutta kun kohteeseen pääsi, näky oli seuraavanlainen. Muun muassa Angels Billabongin luonnonvarainen Infinity Pool oli aivan mieletön paikka. Tosin täälläkin oli lähihistoriassa kuollut 2 turistia, koska he menivät liian lähelle reunaa, jonka seurauksena aalto kahmas heidät mereen, ja se oli sitten siinä. Tuli aikamoinen aalto tässä just. Ihan perälle asti paino tonne. Broken Beach oli pitkän ajon päässä oleva paratiisiranta, jossa saa köllötellä aivan rauhassa. Ja sitten vielä kirsikkana tämän äärettömän kauniin Nusa Penida kakun päällä Kelinking Beach, eli Tyrannosaurus Rex-ranta, joka ylhäältä katsottuna näyttää aivan nukkuvalta dinosaurukselta. Seuraavassa vlogissa lähdetään 4 päivän ja yli 500 kilometrin mittaisille meriseikkailuille.
kohti mystisiä Komodon saaria, joita asuttavat pahamaineiset ja maailman suurimmat liskot, komodot. Kyseiset pedot ovat toimineet innoittajina jopa kauhuelokuville, ja ne ovat myös siitä poikkeuksellisia liskoja, että niille kelpaavat ravinnoksi myös ihmiset. Toivottakaa meille onnea matkaan. Nähdään seuraavassa vlogissa.